Vihavirukset, osa 1. Onkohan tää oikein hyvä koulu? Mä oon ihan uusi tässä koulussa. Me muutettiin, koska isä sai täältä työn. Ja tässä me sit ollaan. Ne vois oikein. Täytyy keksiä se. Hei, noi tyypit näyttää kivoilta. Moi, mä oon uusi, joten kuka sä oot? Hyi. Mitä? Häivy heti. Sä et sovi meidän joukkoon. Ok. Se ei kyllä mennyt kauhean pätevästi. Täytyy keksiä jotain muita. Ketä noi on? Menen kattoo. Moi. Mä oon uusi, joten voisitteko te olla munkaan? Joo, voidaan. On kiva, kun kouluun tulee uusia tyyppejä, koska sitten saa uusia kavereita. Niin. Nyt tunti alkaa ihan pian. Joo, mä tiedän. Hei, muuten sulla on kiva laukku. Kiitti. No, eipä tässä nyt sit muuta. No, tiedättekö te noi tytöt tuo? Ai noi vai? Niin, just ne. Joo. Ups. Ne on meidän koulun ärsyttävimmät tytöt. Ne on niinku pissiksiä. Okei. Joo, kyllä mä nyt pissikset tiedän. Mutta ne oli vähän outoa, kun mä menin kysyä niiltä. Ne on outoi. Ymmärsin jo. Oppilaat luokkaan, meidän kellomme on juuri nyt rikki. Ja se ei toimi, joten huudan ihan itse. Okei, no meidän pitää mennä luokkaan. Lähetään. Okei. Kiva, päästiin takariviin. Mä voin olla tässä. Ei täältä näe mitään. Ei näekään. Ehkä silti kuulet. Mä kuulen. Meillä on nyt matematiikkaa. Ottakaa kirjat esiin. Ne viime vuoden kirjat toimivat vielä tämänkin vuoden. Mitkä kirjat? Viime vuoden kirjat. Ai niin, joo. Et ollut viime vuonna. Mene kysymään Opelta. No. Ope, mulla ei oo kirjaa vielä. Ai niin, oletko se uusi oppilas? Olen. Jahas, etsin kirjasi. Siinä se on. Ops, anteeksi kamalasti. Ihan hyvä. Siinä on kirjasi. Voit mennä paikallesi. Kiitos. No, saatko kirjasi? Joo, tietenkin sain.
Tunnin jälkeen. Oppilaat, voitte lähteä välitunnille. Jes, vihdoinkin. Tule. Odota hetki, laukkuni on vähän vaikea. Tulen. Mihin ne lähti ilman meitä? Meillä on seuraavaksi liikuntaa. Tulkaa liikuntasaliin. Kuka sä oot? Ei se sulle kuulu, pissis. Tuulila. Ok. Hei, oottakaa meitä. Tulkaa nyt pojat. Okei. Minä en pidä liikunnasta. Ei ole minunkaan suosikkiini. Ei ole. Onko teillä mitään ehdotuksia, mitä tehdään? Mitäs vaan juteltais täältä? Okei. Mä en ihan tykkää tän koulun muista tytöistä kuin me 4. Noi pissikset ei kyllä todellakaan oo kauheen kivoja. Ne on just ihan sika ärsyttäviä. Harmi kun tuo Peppi ei vielä tunne tätä koulua hyvin. Eli siis, oletko sinä Peppi? Olen Peppi. Olemme unohtaneet kokonaan esittäytyä. Ai niin, joo muuten. Minä olen ei. En ole ei. Mitä? Miksi sinä sanoit ei? Ei miten. Minä olen Klaara. Niin, minä olen Iiris. Ja mä oon Pia. Minä olen Peppi. Kuulitte sen kyllä jo. Mennäänkö vähän vaklaan noita poikia tuo? Okei, mut sinne voit mennä vaan yksi. Kuka menee? Kuka on meistä pienin? Klaara voi mennä. Okei. Mä menen. Mutta olkaa varuillanne. Jos mä jään kiinni, niin ne raipoo meille ihan täysiä. Joo. Siis joo, kyllä se punainen ei olekaan ihan paras vai mitä? Mä tykkään enemmän sinisestä. Mun mielestä se on ihan huono. Punainen on paljon parempi. Mun mielestä vihreä on paras. Mun mielestä keltainen. No okei, teillä on huono maku, mutta punainen on silti paras. Mäkin tykkään punaisesta. No sulla on hyvä maku. Mitä sä teet? Seison. Okei. Eikö toi ole kiva auto? On. No ehkä vähän. Ei paljon. Kyllä se on vähän outo. Kuka on outo? Ei kukaan. Lähde nyt pois. Okei. Sä vaklaat meidän. En. Kyllä. Jatkuu.